All hail, Maester Seymour. Brave crusaders of Spira, protectors of all Spira. Believe in the path you have chosen. Let faith be your strength. I, Seymour Guado, Maester of Yevon, will bear witness to your deeds today. Sir! What's going on? Why is Maester Seymour back in the Crusaders, eh? They're using Albed's Machina. They're violating the teachings. Even going against the teachings, they're willing to risk it for the greater good. Waka, I think Maester Seymour sees that too. Lulu! I can only speculate. Ask him yourself. Ah, Sir Auron. It is an honor. I would be most interested in hearing what you've been doing these past 10 years. I've got nothing to say about it. I see. Sir Auron must be a great asset as a guardian. Your Grace! Please, there's no need for formalities. Excuse me, Maester Seymour. Why is your lordship presently present here, sir? Please, speak as you normally would. Isn't this operation against the teachings of Yevon? Aren't you gonna stop them? It's true. I should. However, both the Crusaders and the Albed truly wish peace for Spira. This Operation Meehan was born from that wish they share. Although it may be sacrilege to Yevon, their intentions are pure. And I, Seymour Guado, the person, not the Maester of Yevon, as a denizen of Spira, I wish them well in their endeavor. But using Machina, that's bad, isn't it? Pretend you didn't see them. Beg your pardon, but that's not something a Maester should say. Then pretend I didn't say it. You're kidding. From the first time I laid eyes on him, I never did like Seymour. But you... Lol. What? Tää cutscene ei visuaalisesti jumiin äsken. No, ehkä se nyt jatkuu normaalisti. No, tää jatkuu vähän hetken aikaa, mut joo. You know, some of the things he said that day, they made a lot of sense to me. Eli joo, okei, tuossa cutsceneissa. Seymour, what the fuck? That's what the true leaders never say! Niin, sinun täytyy käyttäytyä niin kuin meisterit käyttäytyvät ja jotain tough panel, mikä on toi? I like my cherries on my wine. HP plus 2. I everything what I can do to get my cherries on my wine, so... Pretend that you know. Cool. Pretend that you don't know about the cherry. Pretend I didn't say it. Okay, good, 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 good. Nice. Joo. Mennään nyt Seymourin perässä Command Centeriin ihmettelemään tätä operaation kulkua, koska miksei. Mehän hyödytän tästä informaatiosta. Vai mitä? Joo. It is an honor, sir. Todellakin. Thanks. Okei. Okay. Ärsyttävä taistelu. Mitäköhän tehtäis? Fuck, noi pommit on ihan perseestä, nimittäin ne on kokon tapaneet. Ota kimaria, ettei parhaas. En.
ota kimaria ja tee sillä kuperkeikka. Mä voin tehdä sillä itsemurhan. Sä saat nimittäin self-destruct limit breakin, mikä on, no, itse tuho. No way! Joo. Fiffa, ootko sä kuollut? No. No, you are alive. But I wish to be dead. Eiku, I wish to shower. Eiku. En oo, et se on periaatteessa sama asia. No, mm. Joo. Eiku. Sehän periaatteessa hukutat itses. Niin. No! Sä hukutat itses! Sie tukit sinun hikireikäsi. Oh my god. Mitä? Kyllä mä hukutan ainakin ne fucking hikireijät. I never liked you anyway. Monta hikireikä kuolee siinä? How much must you sacrifice? Just for tukkia holes? Spit holes? If you know what I mean. Moisty holes? Moist holes. Moist holes. Se mennä kostuttamaan itses. Niin mennä sinne siitä. Sit sä ehdit takaisin bossitaistelun varten, kun sä tulee estäsi jossain vaiheessa. Niin, sit kun tulee. Se vieläkin tulee, okei. Okay. Come on. Stop it now. No. Okei, okay, nyt se meni kai. Se on good luck. Good luck to him. He will die. Wow, tässä puhelussa on ongelmia. Kaikki Fiffi lähtee. Fiffi lähtee, niin puhelussa on ongelmia. Joo, katsiin. Excuse me, Lady Summoner Yuna? Yes. The command center. Maester Seymour requests your presence there, ma'am. Thank you. Take that road to the command center. It's not far. We're still in the midst of preparations this way. Sorry. Vittu, go that way. Mihin suunta? This way, no, that way, what? Se ainut suunta, mihin sulla on mahdollisuus mennä. Tässä on kaksi eri suuntaa, no okei. Okay. Mene siihen suuntaan. Oh, oh shit, tää on paha. Tää saattaa olla paha. By the way, toi juna kattoo aika vitusti taaksepäin niinku noita muita hahmoja. Mitä mä teen? Silleen, että hei juna! Ja sit juna vaan silleen, oh. Ja sitten, okei. Okay. Ja sit kattoo taaksepäin no muita problem hahmoja. Se tekee sitä aika paljon. Jep. Yllättävän paljon. Voi. Tää taistelu on aivan helvetin perseestä. Hyvä, en oo pelaamassa. Mikä tää difficulty kurve nyt oikeesti? Seriously. Fuck. Se menee vähän niinku sinne vaan vei ja sä oot nyt siinä korkeimmillaan. Jep. Ja pitkin mullakin kaskin. I love it. Ainakin mä sain ton keskimmäisen paskan tapettua. Yeah. Not so strong, huh? Should I care or should I believe? Kimahari, tule tänne, olet niin hyödyllinen. Please, save us! Sulla on niitä HP-tä vissiin kaikissa muista. Kimahari näyttää aika tehokkaalta kaikkea, mutta miksi just hänen pitää olla se hahmo, joka on balanset ja sille? No niinpä. Miksi hän ei voisi olla se muskelitykki tässä? Niin. No, he's useless. Niinku, hän voi olla muskelitykki, Tidus voisi olla se super speedo. Aarokin voisi olla vaikka muskelitykki ihan sama, koska se jotain hänestäkin pitää olla hyötyä, jos kaksi muskelitykkiä silleen. Niin. Ja, no, Juna on summoner, please, Batman stay away, ja tämä. Mutta sitten tää Lulu, niin se sitten vetää niitä
mageja ja sitä oikein. En mä tiiä. Mutta mä en hyväksy sitä informaatiota, että toi Kimari on joku tasapainotettu paska. Se on vaan paska. Joo. En mä tiedä, ei se sovi sille jotenkaan. Niin. He could be so much more. Sinänsä se sopii hänelle, koska hän on... Hänen rotuunsa verrattuna hyvin pieni, mutta se on joka tapauksessa aika iso mettä. No niin. That's good. Oh, mitä tossa tapahtuu? Ei mitään. Oh. Se, että mun hahmo ei ehtinyt edes palautua tonne omalle paikalle ja vielä ne hyökkäs kesken. Jaa, mitä vaan. Hey dude, come! X2:ssa on vähän erilainen taistelusysteemi, tai siinä on sehän aktiivinen vähän niinku kasissakin. Niin tota, siinä on hassua, kun ne hahmot pomppii pitkin sitä pelikenttää ihan miten sattuu, niin kerran mulla kävi silleen, että kaksi hahmoa vaan jahtas toisiaan pitkin kenttään silleen 10 sekunnin ajan, ja siihen menee vaan ympyrää pitkin kenttää silleen, what the fuck are you doing? Joo. Parempi tämä vai X2? No mä en tykkään X2, kun siinä on niin paljon löydettävää ja seikkailtavaa ja kaikkea, mutta tarinallisesti tämä on kyllä ehdottomasti parempi. Ehdottomasti? Vai? X2 tarina on vain, että ei, olen juna ja... Missä mun poikakaveri on? No, mä etin sitä. Hei, me olemme Enkelis. Oh. Kun me katsoin sitä, minulta tulee vaan oikeesti mieleen Charlie Enkelit. Niinku se, you know what it is. Joo. Et, hyvä. Hyvä, että tiedät. Mut joo, se tulee mieleen vaan mulle siitä pelistä. Joo. Kolme naista yrittää olla badassseja ja... Niin. Ja tekee se siitä. Hienoja poseerauksia vähän väliempi. Mun mielestä juna kyllä muuttui vähän liikaakin sitä peliä varten, mutta ei se yleensä mua häiritse, mutta sit kun mä alan oikeesti miettiä sitä, niin sit se häiritsee ihan saatanasti. Sit taaskin siinä, kun nykyään on sellainen vähän niinku lisäkertomus, mikä on tavallaan vähän niinku Final Fantasy X3 jossain mielessä, niin siinä juna on taas sitten saman tyylinen kuin tässäkin, että juna please. Päätä, mikä sä haluat olla? Mä haluan olla muusikko, ei mä haluan olla summoneri, ei mä haluan olla Charlie Enkeli, ei mä haluan olla joku neljäs asia. Niin. Kun tässä se on sellainen just tommonen vähän niinku munkkihahmo tai joku tain vittu kirkkohihuli, en mä tiedä. Ja sit se on taas siinä... Hahmo, joka on koko aika tätä pilvessä, koska... Dude. Siinä X3:ssa se on taas samankaltainen vähän kuin tässäkin, mutta se on vielä enemmän semmonen kirkkohipulin ja varautuneemman tyylinen kuin tässä. Ihan sama. Mutta sitten kakkosessa on Party Hard. Kyllä. En mä tiedä oikeastaan minkälainen se on siinä, mutta hei. No vähän juu semmonen. Minä ja mun poikakaverit siis niinku... Meillä oli niin paljon yhteisiä asioita. Mä menen etsiin mun poikkakaveri. Poiksu, missä vittu? Let's end this. Nää pommit on vittumaisi, koska jos niin hyökkää heikoilla hyökkäyksillä ja ne paisuu isoksi, jos sen 2 vai 3 kertaa sinne tekee sen räjähyksen ja tekee paljon damagea. Nää pommit näyttää kaikista... The most memorable FFX enemies ever. Yeah. Näitä on melkein samannäköisiä Final Fantasy kasissakin. Ja samalla nimellä ja kaikkea. Bomb. Kaikki näyttää semmoselta sekasikin jo splurt. Mikä toi on tossa tätä lahjasta? Kaikkea niinku semmoista, mutta näitä on tämmösiä... tarpeeksi simppeleitä näitten ulkonäköä ymmärtää ja kaikki tällaista. Niin. I understand there. Oh, everybody. You understand. Sikäli en, koska ne lentää. Stupid. No, näitä asioita ei pidä kyseenalaistaa missään
ihan selvästi on taikaa, jonka kanssa ne lentää. That's it. Ei kun kiivoimia. Kiitä käyttää. Oho, chakrat ja kaikki tollaista. Juu. Kyllä kun meillä oli kauhean operaatio päästä niiden NS-vartijoiden ohi ja piti sen Seymourin katulleen. Tää vaan sanoi, että I sneaked past the guards. The guards, vittu englanti. Saatana, no miksei mekin sitten voitu? Ihan sama. I'm a good guy. Yeah. Tästä on aika pitkä ja osittain haastava kohta tässä näin, että ei ole tallennut sitä hiilauspisteitä ihan hetkeen, niin mä varmuuden vuoksi tallennan, jos mä jotenkin fukuppaankin. Kun mä en ole kuitenkaan niin älyttömästi grindannut. Aiheeton juttu. Mä rupesin hiplaamaan mun pohjettani, koska kutitti, ja sitten mie tunnustin, että kuinka pehmeitä ja kaikkea se mun pohje on, ja sitten mut tuli semmonen fiilis, että hei, mulla on nälkä. Nyt mun mieltä syyvä A-luokan pihviä. Tein nyt tosta joku semmonen ohje nettiin, että kuinka tunnistaa, onko sinulla nälkä? Kutitta pohjettasi. Jos ei tullut mieleen, että on nälkä, niin sinulla ei ole nälkä. Mulla ei kaksi vaan mieleen, että hei, mä voisin syyvä itseäni tässä vähän sen auto pikkuhiljaa. Mutta eihän me voisi syyvä itseäni. Se sattuu. Muuten ehkä voisin, mutta... Saata. Kyllä. Hei, it's a good idea. Stop thinking not... Thinking it's not a good idea. What? Toimii. Ei toimi oikeesti. Kyllä, se toimii. Oh! Ihmisessä on tosi hyviä näitä proteiineja, kaikki tällaista. Syöt itses. Pilkos kätes irti itsestäsi syöt. Hei, mä tarvii mun käsiä tiettyihin asioihin. Niin varma. Mutta hei, pohkes on enemmän lihaa. Oh, no niin, se kannattaa syödä sitä. Kyllä. Kannibaali. Hirveitä kannibaaleja ihmiset puraskelee omia kynsiä ja syö niitä ja kaikkea. Hyi. Kauheita kannibaaleja, ne hengittää ihmisten kuoluttaa ihoa jatkuvasti. Jep. Mitä? Aha, potionee. Ui vittu potionee. LSD-eksi nyt menee tämä koko juttu. Oi, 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 oi. Leon Extreme! Tekee kolaa, minä join äsken tee pullon tyhjäksi. Okei. Okay. Lopettomasti kolaa. Mä haluaisin ilmaisen kolahanan. Oi hitto, ois kiva. In no time, I get my cancer. Oh! You acquired cancer. Minun tää... tai kyynelnopeus kasvaa, vai oliko se kyynelvoima kasvaa siitä sitten? Ihmisen kyynel nopeus kasvaa. Minä vuodan joen nopeammin kuin sinä lälläspä. Ups, väärä kohde. Ei, en mene neste hukkaa tai mitään. No. Hei, minä joskus pienempänä kuvittelin, että ihmisistä tulee loputtomasti vettä. Että pystyy itkemään niin kuin sielu sieltä. Ja sitten ei koskaan lopu neste. Sitten vaan juo sitä. Sit hitsi, mulla on jano. Ai, tossa on lasillinen omia kyyneleitäni. Slurp. Mä olen hyvin suolastunut tässä nytten, kuules. Hei, boy. Boy, boy. Miks muuten ihmisiä ei kirpellä kuin kyyneleeks? Kyynelet pitää olla tätä suolasta. Kai. Kun sä tyrkkäät niinku oikeeta suolaa silmiin, niin sit se on vähän... Tähän tästä nyt joku kunnon tutkimus. Napataanko? Entä jos suola ei oikeastaan edes tunnu silmestä miltä? En mä tiedä. Niin mä en sitä tee, että älä itte tees, mä haen kadulta joku tyyppiä. Siis meillä on sitä tutkimus, että noin. Mä nyt just ripottelin suolaa silmiin, niin ei tätä miltä oikeastaan. Kyllä. Hyvin mutta tieteellistä hei. Ja vakavaa. Mutta hei, miksi myö ei voi tätä tehdä jatkuvasti lisää vettä, kun miksi vesi generoi uutta vettä jatkuvasti? Niin. Se imee ja sit se niinku käyttää sitä vettä ja tekee lisää vettä. Endless water generator. Onko tämä nyt se
Terrafe. Sä nyt tota ratkasit jonkun Afrikan tota veden hädän ja jonkun ennätti. Mut joo, siis hei. Puut oikeesti generoi lisää vettä, mut se on tosi hienosti. Vittu, nää kaikki spämmii loitsuja. Fuck. Ei, jatkakaa vaan. Pela... Tuottakaa game over. Ei, please, no. No. Please do it. Do it, please. Klips. Mä en oo varma vielä käännyt game overi vai onko. Et. Oot se kuollut vielä? Eh. Never. God damn it. One day. Onks se mitään kohtaa, missä siellä pakko olla kuollut melkein? Saattaa olla, että mä kuolen siinä bossitaistelussa ehkä kerran tai pari. Jos mä jotenkin fukuppaan, enkä tajua käyttää limit breakkejä oikealla tavalla tai jotain alasta. Ennetsiä. Grindaa. Niin, mä yritän tässä matkan varrella hakkaa. Vittu, mä hiilasin tätä. Yritän matkan varrella tappaa kaikki viholliset, ettei juokse karkuun mistään, että sais näitä expoja ja kaikkea. Jee. Huvittaa, kun junan noi loitsut tekee enemmän damakea kuin lulun loitsut. Toki, mitä on? Hei, hän on kärsinyt tosi pitkän ajan hänen summoner-treiningiänsä. Onks muuten hiilata taas? No niin. Niin. Lulu taas on vetänyt alkoholia päivittäin. Se varmaan veti aika... Vittu huumeita, hän oppi käyttää loitsuja sen kautta. Se oikeastaan nukkuu tosi paljon. Sehän on unimaagi. Hei, se on nyt kanonne. Mikä on oikein kolapullon? Okei. Sponsors. Oh shit, nyt on vain iso paska. Mutta mä sain preemptive strikein, elikkä snowhätä. Vakka heti saman tien kehiin. Ja tehdään dark attack. Jes, siihen tuli poisonin kans. Elikkäs tää taistelu oli aika lailla siinä. Katsotaan paljon se HP:tä. Se kuolee muutamassa roundissa, mut kangolven kiduttaa sitä kuitenkin. Siitä mun pohkeesta tuli vielä semmonen mieleen, että miten nämä kasvissyöt kestää elämää? Aika hyvin varmaan. Ei! Missä mielessä? Ne syö tosiaan kasviksi, ja sitten kun katsoo, kun minä vaikka syön lihaa, niin tätä minä en jaksaa syödä kasviksi jatkuvasti, koska mulla on jossain vaiheessa pakko mielessä syödä lihaa. Se lihan syömisessä varmaan lihassa on joku tietty proteiini, joka pakottaa mua syömään sitä lisää tai vastaavaa, mutta koska jos minä syön jotain niin kuin kasvituotetta, jossa on myös proteiinia, niin sitten se... Siitä ei tule semmoista tyydyttävää fiilistä, mitä tämä lihan syönti antaa. Varmaan. Ja se ei välttämättä juhu sitä mausta, koska ihan hyviä ruokia mä saan tehdä ilmankin lihaa, mutta pakko mielen lihaa sitten, jos enemmän, jos mä syön mieluummin kasvissa pelkästään. En osaa tietenkään samaistua, koska en juurikaan syö lihaa, joten... Oot siellä kasvissyöjä? En oo, mutta siis mä tosi harvoin vedän lihaa. Ja. Koska, no siis kalaa mä en vedä ikinä, koska meillä ei ikinä oo kalaa, ja Eske ei tykkää kalasta, ja mä en tykkää kalasta, ja kukaan ei tykkää kalasta. Mut siis lihansyönti aika lailla rajoittuu mulla siihen, että mä vedän makkaraa ja lihapuljua. Hei, no se tässä hyviä. Mm-mm. Oot sä koskaan syönyt A-luokan pihviä? En. One day you... Hei, kyllä mä koulussa söin muuten niitä jotain pihvejä aina silloin tällöin, ja sitten mä vedin siellä noita kalapuikkoja, ne oli ihan hyvin. Mutta A-luokan pihve. No, fuck that. Fuck you! Sikäli myös mie olettaisin, että sulla ei ole mitään suurta mieltymystä niihin, kun hei, sun lempiruoka on mäkkäri ranskalaista. Niin. Burgerin. Tai sitten... Semmoset perusmakaronit ja ketsuppia päällä. Best. Ihan best. Semmoset niinku
niinku mun standardien mukaan aika mauttumat kuulla. Jep, mä tykkään aika paljon. Jep. Taste the tastelessness. How does this work? Mut joo, mie katsoin, että mulla ei ole mitään lihaa jääkaapisen, siitäkin tuli mieleen. Ja mun pohkeista. Ja pohkeista, joo. Kyllä. Ja jos me niinku teen ruokaa myöhemmin tänään, ennen kuin tätä meidän kauppaa, koska kauppaa pitää odottaa kello 12 asti, niin... Mä joudun tekemään tomaatti, kastiketta ja riisiä. Oh damn. You know, 0% of meat. You are already dead. En mä oikeastaan hengitä, mut loppu tää kehon toiminta just äsken. Zombi. Ja just mun keho just lakkas toimimasta, mä kuolen kotiin. mä kuolin just siis, mä koht kuolin. Ah, okei. Okay. Helppo. Nice. Ja vielä enemmän vituttaa tää, koska mulla ei oo oikeeta suolaa. Oi paska. Joku käyttämään mun äitin tekemää yrttisuolaa, joka ei oikein tunnu hyvältä ja maistu. Ei tunnu hyvältä. Äitin yrttisuola on ihan paha. Mun äpyn yrttisuola, se on ihan kakkaa. Kyllä mä voisin oikeastaan. Tähän meni aika hyvin tää matka tällä kertaa. Ehkä mä oon oppinut taistelemaan noita vihollisia vastaan, niin tää meni vähän järkevämmin. Joskus tää menee ihan päin helvettiä tää matka yleensä silloin tällä. Onko tämä se matka, jos tulee se supaa enemmän? Joo, se tuli jo tossa se, milloin ne isot siivet ja se iso lintupaska. Mä ajattelin tää kolme naikkosta, se super... Aa joo, se olisi just tää matka, joo. Joo. Tää vähän näyttääkin siltä paikalla. Yeah. Ei välttämättä lähinnä tajua sitä tän mestan niinku ulkonäöstä ihan heti. Paitsi mä muistin, että se on jotenkin vihreämpi tai jotain vastaavaa, mutta... Nää kaikki kamerakuvakulmat, niin ne ihan samat asioita. Old meetings. No. Vitottaa, kun tulee nää kolme samaa vihollista koko aika vastaan. Tulis nyt se iso paska, niin se olisi helppo voittaa ja saisi hyvin expaa ja kaikkea. Final Fantasy-sarjan top 5. Hardest enemies, go. Mitkä top 5? Hardest enemies, go. Final Fantasy 10 5 vihollista. Joo, en mä viihty pelkästään 10 listata. Mut siis, no siis jos mä listaan vaan sellaisia bossivihollisia, koska bossiviholliset. Kaikki sallittu. Mä en mä sivubosseja viitti, koska niitä kohtaa pitää grindata varsinkin tässä pelissä. No tässä yksi Seymour-taistelu, oho spoiler, joudutaan taistelemaan Seymouria vastaan. Oh damn my god! Joo, Seymour-taistelu. Tässä samassa pelissä, olikohan se kolmanneksi viimeinen taistelu, mikä on mulle ainakin ihan se helvetin vaikea aina. Final Fantasy 8. No kyllä mun 8:stakin pitäis osaa nimeä joku vaikea taistelu, hetkona. Kaikki taistelut, jos sä et oo levuttanut oikealla tavalla. Vittu, en mä osaa nyt tästä listaa. Pitäis miettiä enemmän. Sikäli tätä just se, että pitää levuuttaa sitten bossia vasta, se vähän huonontaa tätä listaa. No niin. Ihan sama. Fuck. Levutetaan hahmo, jee! Yeah! Puhutaan lisää ruuvasta. No. Okei. Okay. Mulla on tossa riisejä puffaantumassa. Koska puffannut riisejä, nyt on hauskaa kokeilla. Mä teen muroja niistä myöhemmin. Mitä? Puffaus, se on vähän niinku tekee... No. Vitun oote, pääsee aikaan, yritän miettiä. Sä tiedät ne riisimurot?
Ne, Rixraxbox. Joo, Rixraxbox, kyllä. Rixraxbox, Rixraxbox, niin tää... Just ne! Kyllä, niin nehän on, ne riisimurot on riisiä, mutta on puffattua riisiä. Oh, okei. Okay. Elikkä ne on vähän niinku paksunnettua semmoista... Nalle puff. Kyllä. Okay. Niinku siellä on paljon ilmaa sisällä. Joo. Paljon semmosia ilmataskuja siellä, niin ne on vähän niinku puffattuja. Okei. Okay. Ja? Niin se on valmista. Okei. Okay. Puffattua riisiä. Eli sä teet itsellesi omia riisimuroja? Vai? Mä teet puffattua riisiä. Is that what you are saying? Melkein sinänsä. Okei. Minä söin tänään pitkästä aikaa riisimuroja. This is a funny coincidence. Niin? So? I don't fucking care! Kriisi muodottuiko ihan kiva makuussa? Joo. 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 Kyllä. Siis jo meillä ei oo pitkä aika ollut niitä jo äskeistä osti, niin... Mums. Mä oon itse syönyt riittänyt muroja ylipäätään vähän aikaa. Oh. Mä vaan syön... Mä oon vaan niinku 2 kokonaista kuukautta syönyt pelkästään leipää, missä on juustoa päällä. Leipäjuusto. Rasvanahka tänne! Kyllä. Näpit irti. Jota, vittu. Mä en muista mitään laineja siltä, mut sen ääni on paras ikinä. Jos jotain. Oho, se on niin vitun hieno se, mikä liian aksentti ja kaikki. Parhaiten muistan vaan niinku yhden jakson, missä tää Santtu sanoo, oliko se turpakki homo tai turpakki molo. Wow. Nice. Mikä suuntaan mun pitää tän vakkankaan mennä? Onko se oikea suunta? No. Okei. Okay. Minkä takia vakka saa reinin? Toi on outo. Alat käydä jo hermoille, rääpäle! Hii, okei. Okay. Siinä on niinku se rasvanahka on kakkää. Yks on niinku semmonen... Rasvanahka! Ne isot hiiret! Jotain tollaista, mut sit toinen on semmonen... Rasvanahka! I'm cold. Siinä sarjassa sen vitun professorin ääni on kyllä paras juttu ikinä. Luikki! Sitten kun se on sen vitun Digimon ääni. Aaaaaa! Teidän juustaisuutenne! Kyllä. Hyi. Se oli niin kovaa badass-tavaraa silloin muksuna. Jep. Ja siitä minä opin, että aina hodareiden päällä pitää laittaa sinappia. Koska yhdessä jaksossa tää Vinsk oli silleen, että anteeks, mutta olisiko teillä sinappia nyt? Tuohon tarjopäin sinappia. Oh damn. Ja sit kun mie laitoin hodaripäin sinappia mun kavereilla kylässä, niin sitä kaveri silleen, että miksi otat sinappia hodaritten päälle? Pitää ottaa ketsuppia aina. Mä silleen, mä tykkään sinappista. No kun sä oot silleen, että no kun sä et oo kattonut prätkähiiriä, vitun paska. miks laitat sinappia hodaritten päälle? Mä en ymmärrä sitä niinku. You just don't get it, don't you? Onks sä ikinä kuullut prätkähiiristä? Gars! Are you fucking stupid? Ja sit me ei oltu koskaan kaveria tänne. Se pilasi meidän ystävyyssuhteemme. Sit se 10 vuotta, eikö oikein 20 vuotta myöhemmin pistää sulle viestiä, että hei, mä viimeinen katoin prätkähiiriä, mä ymmärrän kaiken. Nyt mä katon Sonicia, sä oot aika jäljessä. Nyt me tykkään chilitokeissa. Niin. Stupid fuck. On toi kuoleita. Joo, se oli se kaveri, jolla oli se kauhea vittuuntuneisuus siitä, että se häviää peleissä. Oh, okei, okay. Nice. And I once called him my best friend. Wait. You didn't know better.
En kyllä nytkään. I mean, come on, who the fuck are you? You fucking dick. Dick! Oikeastaan mulla ei oo. Tai no, oikeastaan mulla ei oo enää niinku listattu ketään oikein parhaaksi kaveriksi, koska kaikilla on hyviä ja huonoja puolia. Mulla on vähän sama. Rip kaikki. Mutta kaikilla on pääasiassa huonoja puolia. Niin. I don't fucking care. Humanity, those fucking dicks. I will conquer this world and make it my own. Muutat kaikista ihmisistä sellaisia, niin kuin sä itse haluat. Kyllä. Mie saan päättää ihmisten persoonallisuuksiaan. Great. Grab your stuff. No. I have everything I need. I'm a Batman. Sitten Pyrtsi löysi Simsin ja... Eiku hetki. Ei se toimi näin. Mä oon löytänyt sen ja se ei toimi. Se ei toimi. Ei tarpeeksi. Oikeita kieli. Koma läs nälä sun sun. Shakablää. Shakablää. Oikein se, shakablää. Hei, Crash sanoo. Shakablää. No joo. Muista se paremmin kuin shakablää. Miks? Tää on parempi kuin... Beyblade. Mis? Parempi kuin Beyblade. Joo. Tää on laatu Let's Play, nyt hiljaa kaikki siellä kommenteissa. Vähän tämmöstä on jo vähän... Unsubscribe, please. Subscribe. Audible. Loot crate. Get your monthly trial for free. Only 99.99. Free. It is free when you give us 9.99. Sit koeta tätä vitun ilmaista Netflix-trialia kuukauden ajan. Ai niin, mutta hei, anna sekä sun luottokorttitiedos, että you nope. Hei. Never. Kyllä se toimii oikeastaan sen kuukauden ilmaisuus. Joo, mut mä en vittu anna, jos se on ilmainen olevina, niin mä en anna mitään mun tietoja. Sit mä unohan, että se itsestään menee joku maksupaskaa ja sitten mä itken. Onko sä mitä? Mutta siellä on niinku... Siellä on... You just don't get it, don't you? Tää ei mitään, tää on ihan turha, tää on vitun koukero tässä näin. Entä jos sun pitää viiä sinne, miksi Chocobo, ja se hyppää? En mä saa tänne saakka tuotua Chocobo, mikä on ihan paskaa. You just don't get it! Oh shit, voi mun ei ois varmaankaan tähän tota, eiku okei. Joskus toi sieni tekee, saa sen hyökkäyksen, että kaikki mun hahmot menee niinku unten maille. Ihan paskaa. Se on vähän niinku Pokemonissa se yksi Pokemon, jolla on se hauska punainen kukka päässä. Mä muistan sen nimeä, mutta... Kukkamon. Mun muistaakseni, jos siellä niinku hakkaat sitä, niin se antaa status-effektejä niinku randomina. Ja yks on sleep. Oh. Ellei mie sekoita tätä Breloomi kautta myös huomisille, mutta ihan... No, kuitenkin. Oh shit. Eukalyps, no. Tässä äsken tuli kans pop-uppi ruudun yläreunaan, että joku hahmo, mä en muista enää kuka näistä, oppi uuden overdrive-moodin. Wow! What is that, you ask? Niin. I did it, but okay. Tää on laatu Let's Play. Vittu, toi on mun oma meemu, ei saa peli. Niin tota, täältä overdrive-valikosta. Kukaan näistä hahmoista on oppikaa se set mode. Nähtävästi eukalyps. Elikkä täältä voi valita, että miten toi overdrive niinku
mittari nousee ylöspäin. Stoik on, että jos hahmo ottaa damagea, niin se nousee ylöspäin. Ja warrior, minkä tähän toppi, niin se on, että se nousee, jos mä teen mun damagea viholliseen. Wow. Warrior on kyllä ihan paska, se nousee ihan saatanan vähän joka iskusta. Eli mä tämän pitää stoikissa tämän. Mutta joo, kuitenkin ihan jännä, että riippuen miten pelaa hahmoilla, niin ne oppii noita erilaisia overdrive-moodeja. Vähän niinku just maagi, sitä pelkästään maagi overdrive vai? Joo, siis niinku voi oppii just jonkun, että sinun overdrives nousee, kun käytät taikaa tai jotain tollaista. Mä en kyllä muista, mitä niitä kaikki oli, mutta just... Yeah. Mutta joo, mitä sun pitää nyt siis tehdä, niinku... Sä oot niinku kävellyt pitkään ja tapellut koko aika, ja... Viimeinen asia, mitä mä muistan, on se, että yksi sniikkas partioitte ohi. Mun on tarkoitus tulla tänne, tulee ihan just kohta katsiin. Eli mä oon menossa sinne comment centeriin, mikä on vittu 5000 kilometrin päässä syystä, että en tiedä. Holy shit. Yeah. Nyt tuli sen bossi. Ja mitä? Tämä eka bossi, joka sun pitää tappaa junalla. Niin joo, siis joo, kyllä, jep. Tää, jolla on mennyt nyt kainalla. Kyllä, hyi. Haisee. Mä en nyt oikein usko, että tuommoisessa pienessä liikkeessä sä pystyt lentämään niinku tollai paikoilla. Hei, tää on peli. Shit excuse. No, ne on niitä asioita esimerkiksi, että tässä Hobbitin extraissakin ne selosti, että miten Smaug sylkee tulta, ja sinä alkoi siinä vähän höpöttää sitä, että no, silleen, että onko sillä joku sytytin sen suussa, ja sylkeekö se kaasuu, ja miten se oikeasti toimii, ja sit se, niinku kuka kehitti ja mietti sitä Smaugia, sitä lohikärmettä siinä, niin se oli vaan silleen, että no, ei kaikkea tarvitse suostaa. Se on lohikäärme. Lohikäärmet sylkee tulta, että... Ei se kaikkea tarvitse silleen suostaa ja miettiä, että... Mut siis toi uhmaa fysiikan lakeja sikäli, että... Vittu. Sikäli se, joka yritti selittää smyykiä, että se... Se on nähtävästi idiootti, koska se olisi voinut vaan kertoa, että ne käyttää sitä pierukaasua ja sitten siellä on joku semmonen... staattinen sähkö, joka tekee kipinää siihen pierukaasuun, joka tulee suun kautta ulos sitten. Snappadoo. Siitä tulee tätä. Kyllä se just vähän siinä sanoi, että just että onko se joku, että kenties sillä on joku sytytin, mutta siis se sanoi kans, että no joo, se voisi selittää tieteellisesti, että miten se toimii, mutta se olisi kauhean tylsää ja sit se vähän niinku tuhoaisi sitä fantasioismäisyyttä, vittu ei osaa suomea, mutta kuitenkin. Mie antaisin sen käyttää tota excusea, jos se ei olisi yrittänyt tehdä siitä noin tätä totisen tapaista leffaa. No niin. Sarja. Koska sehän oli pelkästään tarinakirja. Ja no se suunnittelija siinä, niin se oli joku 70 tai 80-vuotias, ei se 80-vuotias. Mut siis se on joku papparainen, kuka siinä höpötti, että se on niinku tyli tiennyt Tolkienin niin silloin, kun se oli elossa ja kaikkea. Jännä. Kuitenkin, joo. Et ei ollut sen leffan luoja, vaan yksi hahmosuunnittelijoista, kuka siinä selosti. Mutta kuitenkin se teki hahmoja siihen semmoiseen asiaan, mikä on totisesti tehty. Niin. Kyllä se mun mielestä vähän liian totinen leffa on sikäli kuin lasten elokuva. Tai siis lasten kirja silleen kuitenkin alun perin. Mä voisin niinku hyväksyä senkin, että jos on niinku lasten juttu, ja sitten lasten jutussa niinku joku... Otetaan vaikka esimerkiksi toi siirikäs peto, joka tossa äsken tein hommassa painovoimaa ja kaikki sellaista. Se voisi tyrkätä johonkin just niinku lasten kirjaa, ja sitten mä voin olla sieltä, okei. Koska se on lapsen tarkoittava paska. Mm. Saa lasten jutussa uhmata painovoimaa, koska ei lapset tiedä paremmin silloin siis sinänsä, niin... Siinä oikein kirjassa tarkkaan lukee, siivekäs peto, ja se heilutti siipiään niin, että se uhmasi painovoimaa, mutta silti pysyi ilmassa. Jotain tullut. Joo. Ja lapset tosiaan, vau, antigravity! Minäkin joskus teen tätä. Kyllä.
you, sir. I want to fight too. Orders are orders. I'm not a cadet anymore, sir. Let me go with you and I'll prove it to them. Guarding the command center is important too, you know. But I came all the way from Besaid to fight Sin, sir. I know, but an order's an order. To your post, Crusader. But, sir! They let you through, huh? Kata deserves better. At least there's no chance he'll get hurt. Why are you guys fighting anyway? Aren't the almighty Outbed Machina enough? They still need some time to get them ready. Our job is to keep Sin at bay till they're done. Waka. I might not get another chance to say this. It's about your brother. Luzu, no! What? I'm the one who convinced him to enlist. I'm sorry. When we used to play Blitz together, Chapu used to say... He said that when we won the cup, yeah, he proposed to Lulu. And then one day, he goes off and becomes a crusader, just like that. Chapu also said to me that being with your girl is good. But keeping Sin far away from her is better. Joo, pausille tää katsin. Näinkö sä tän Lulun hiukset, miten ne... Tuli vähän epärealistinen olo tuossa vähän se aika mulla. Lulun hiukset ja vrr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 r
sen animaatiot tarkoituksesta niinku yrittää niinku näitä, että that's right. Toi hius kertoo tarinaa myös tossa sama. Jotenkin ouotit tossa. Ehkä hiukan juu. Okei, jatkuu. Lu, you knew? Luzu told me before we left. She hit me too. All crusaders in the vanguard are to assemble on the beach. That's my cue. Luzu, don't die out there. So you can hit me more? Lots, lots more. Suluzu, please. Please don't go.
I have to, Yuna. Let him go. The man has already chosen his path. As you did when you became a summoner. It would be a long time before I ever really understood the reason why Yuna let Luzu pass that day. Okei. Mitä sellaista? Jotenkin tätä... Mä tiedän, minkä takia tää Yuna päästi sen tosta ohi ja kaikkea tällaista, mutta... tämä vihjailu tuntuu jotenkin liian forced. Niinku toi Luzu menee tonne ja yhtäkkiä vaan Yuna vaan niinku, että älä mene! Niinku... Ne. Se olisi tuntunut paremmalta tossa, jos Yuna tapahtuu. Niinku asiaa tätä ei tapahtunut tossa, koska nyt toi tuntui liian forced. Hiukan jo. Wow. Tossa jo oli jotain muutakin hauskaa tossa cutsceneissa, mut mä unohdin jo. Ai niin, no siinä ihan alussa, kun se vakkaasi. Ja veti niitä vitun pikkulapsiliikkeitä siinä. Saatana vittu! Onks tää muuten nyt se kohta tätä... se Wakkat he asshole niinku alueet territoria. Aika lailla joo. No okei. Okay. niin tämän pelin pitäisi olla mieluummin Wakka the game eikä Final Fantasy Tidus the story. Niin. Koska myös tuntuu, että nyt jossain mä toi Wakkaan niinku osaa tätä tarinaa enemmän kuin toi mitä Tiduksella nyt tapahtuu. Onks Wakka sulle kiinnostavin hahmo? No silloin enemmän tarina-elementtiä kuin kellään muulla. No joo. Sitten mä oon paska Blitzballissa ja mun veli kuoli. Ai niin, ja Jeesus on paras ja Alphed on paska. Joo. Mulla on varmaan enemmänkin syitä, mutta mä en osaa nyt muistaa sitä juuri nyt. Joo. Let's see. Tällä on yksi move. Ehkä jos silloin tää ihme... Mikä vittu nyt suokaa tää... Vittu, mikä nyt se oli kas... Niinku jos kahden henkilön välillä on joku yhteys, mikä se oli kas yksittysana? What? Ihmissuhde jotain? Juu, suhde. Niin tuntuu, että tällä Wakalla on enemmän niinku tämmöstä... niinku ihmissuhde niinku logiikkaa toisin kuin esimerkiksi Junalla ja Tiiruksella. Tuntuu jotenkin semmoisen, että niinku, että hei, Juna ja Tiirus, tämä on pakkosuhde. Ensi silmäyksellä jo heti rupesivat. Kyllä. Kun tuntuu taas, että Wakalla on niinku enemmän tätä tehty. No joo. Niin, enemmän rakennettua sen tää suhdeympäristöpaskajuttu. No joo. Ainakin so far, ellei sitten myöhemmin tätä tarinaa tulla näyttäneeksi enemmän Tiduksenkin puolelta. Oho. Kehittyykö Tidus vai jääkö hän tylsäks paskaks? Jolla on vain yksi ilme, mutta suu liikkuu. Niin. Junankaan. Mä mietin, että pitäisikö mun junankaan mennä vaan samaa reittiä Lulunkaan, että nämä molemmat olis mustia maankeja, mutta sikäli siinä on tässä paska, että mä en sitten opi ollenkaan noita valkoisen maankin loitsuja millään hahmolle. Oh, fuck. Mutta se on vain HP:n antoa. Kaikista paras tapa voittaa peli on vitusti offense. Niin. Okei, okay, mä voisin kyllä mä menen tän normi reittiin. No, no, ei tonne. Haluaisi ehkä odottaa, että Fiffe tulisi takaisin ja se meni nukkumaan tai jotain, en tiedä. Vittu, kun se käy se... Ei koskaan kerro, mitä aikomuksia niillä on. Ja miksi Fiffe käy syömässä vittu 5 tuntia ja sitten suihkussa 8 tuntia? Moi Fiffe!
Hey, it's his choice, it's his path. Pistääks tommonen viesti? No. Okay. No mä jatkan kuitenkin. Let's go up. Vai sanoinko toi jotain muuta? Okei, okay. Ihan sama. Mekaaninen hissi, jolloin mennään ylös. Voi ei, ole pet makina!